Aino! Tämä on uusi YouTube-kanavani! Tervetuloa katsomaan minun kanavaani! Mä oon se sama Eino. Mut sitten tällä kanavalla mä lähinnä vaan teen mitä päähän tulee. Ei tuu kalaa tänään! Niin. Ja mä täällä vähän kikkailen taas. Tänään mä ajan pyörällä. Tää on vähän vaikea. Muistakaa tilata ja tykätä tästä videosta. Tai tilata, itse asiassa ei sitä tilata tarvitse tätä videoa, mutta tilaat sen kanavan ja sitten videoita tulee joskus. Joten hei hei!